tässä videossa me testataan mun joka ikisiä housuja, mitä mä omistan. Ja mä oon erittäin innoissani tästä, koska mulla on käynyt vähän semmonen ongelma, että mä käytän aina semmosia mun lempparihousuja. Ja mä en oikein niinku testaile mitään uutta, vaikka multa löytyy aika paljon housuja. Niin toivottavasti mä nyt löydän jotain uusia lemppareita, mitä mä haluan käyttää. Eiköhän lähdetä suoraan asiaan. Tää on ainut hyvä paikka, missä mä voin kuvata tämmösiä outfit-videoita. Tässä on mun lökärit. Nää on mun lempparit. Varmaan kaikista. Perus Nikein. Mulla on tämmönen koko outfit. Tähän kuuluu yläosa myös. Mutta nää on aivan liian tiukat. Mä käytin näitä viimeksi, kun mä otin kuvia mun auton kanssa, koska tää matchaa vaan niinku liian hyvin. Mutta näin tiukat lökärit ei niinku mene mulle millään. Ja sitten nää pussittu tälleen. Tässä on myös hyvä katsoa, että jos löytyisi jotain myytäviä housuja, että saisi vähän tyhjennettyä tätä vaatekaappia. Toivottavasti tästä videosta saa jonkinnäköistä housu-inspirationia. Multa löytyy aika paljon myöskin erilaisia. Nää on varmaan mun yhdet lempihousut. Yleensä mä en hirveästi tykkää käyttää tämmösiä niin sanotusti, onks nää trumpettihousut. Tää on ihana yksityiskohta tää. Nails, hair, hips, heels. Nää on ihan lemppari. Nää menee mihin asuun tahansa. Nää housut on kans Kirppikseltä. Mä astin nää siinä. Luodaan outfitteja 20€. Ja nää on kans tullut tosi kovaan käyttöön. Vaan kun tää on tämmönen oranssi ja tää raita, niin se vähän rajaa, että mitä tän kanssa voi laittaa. Mutta nää on mun mielestä tosi kivat. Täydellisen pituiset. Nääkin menee kaiken kanssa. Otetaan perään suoraan kuukas toiset trumpettihousut. Näitä mä pidin tosi paljon 2019. Mut nytte nää on mulle vähän tiukat. Nää tulee tälleen. Koska mä en enää niin laiheliini. Mut nää on tosi kivan niinku kokoset. Ja nää imartelee jotenkin tosi hyvin kroppaisin niinku mun reisiä. Ja nää on tosi tämmöset erikoiset. Mut just sen takia kun nää erikoiset, niin mä en oo keksinyt näille käyttöä. Mutta haluaisin ehdottomasti käyttää näitä. Se on hyvä kun mä sanon, että mä en tykkää trumpettihousuista ja sitten mulla heti alkuun 3. Sitten täällä on mun ihan super legendaariset lökärit. Nääkin on aika tiukat. Ja nää on siis aivan maalissa. Nää on pesty 10 000 kertaa ja nää on ihan semmoset karheet. Love it. Mut nää on niinku siis maailman mukavimmat housut. Että näitäkin joskus tulee pidettyä, mutta nää on niin koti kuin voi olla vaan. Tää en kyllä mihinkään näiden kanssa poistu. Sitten tämmöset lökärit. Nää on aika mun mielestä semmoset erikoiset. Tää on ihana yksityiskohta. Onks tuolla takana? Tossa. Nää mun mielestä menee, siis mä laitan tähän pitkän teepaidan, niin tää on ihan normi outfit. Että nää ei ole mitkään kotihousut. Et nää on kivät, kun nää on tämmöset leveet. Että nää näyttää myös silleen ihan fansilta. Tai ei nyt fansilta, mutta hienolta. Näistä tykkään paitsi, että tää osuus on aivan järkyttävä. Siis niinku, se ei imartele ketään. Ja sen takia tää näyttää kivalta tälleen. Taas vähän trumpettihousun tyyliset. Ei mulla nyt loppujen lopuksi niin paljon housuja oo kuitenkaan. Nää on maailman matalin vartiset housut, mitä mä oon ikinä omistanut. Siis mä en oo ikinä omistanut mitään näin matalavartisia. Niin matalavartiset, että en kyllä uskalla olla millään lyhyellä paidalla. Mutta on tosi kivat. Vähän tämmöset niinku maastohousujen tyyliset, niinku tämmönen trumpetti-efekti, että on kireet reisistä ja sitten löysit tuolta. Tästä mulla on vaan niin isot jalkalihakset, että tää näyttää kireältä tästä. Hohoho. Siis mun hiukset on ollut jotenkin aivan hirveän näköisiä tässä viimeiset pari päivää. Ja mä en niinku kestä yhtään. Ees mä leikkasin nää lahkeetkin yhdessä videossa. Nää on hyvän pituiset. Mä muistin, että nää on semmoset löllö-shortsit. Mitä hemmettiä? Fire-shortsit. Menis varmaan tähänkin outfittiin. Sen takia mä laitan tätä hupparin, kun tää käy kaikinkaan. Tää varmaan repee, jos mä nostan jalkaa. Ei revenny. Safe. Mua ärsyttää näissä se, että nää menee ryppyseksi tosi helposti. Ja nää on siis niin tekonahka kuin voi olla. Mä tykkään näissä siitä, että nää menee ihan superkorkealle. Niin sitten voi käyttää lyhyitä paitoja myös. Nää on niinku tosi korkea vyötäröksi. Nää menee niinku ryppyä, enkä mä näitä nyt voi silittääkään. Nää on muovia. Tässä on vähän innoittava toi lahja, se on ehkä vähän liian ohut. Tai siis kapea, mutta... Nää on Kirppikseltä aitoa nahkaa. Alunperin Nahka-Albertista. Nää oli ihan mun lempihousut, mutta kattokaapa tätä. Yritetään laittaa kiinni. Siis kattokaa näitä lahkeita, kuinka täydelliset. Nää on aivan täydelliset housut. Ei mene kiinni enää täältä, kuulkaas. Mä en tajuu, mitä nää on mennyt mulle. Okei, silloin aikaisemminkin, kun mä nää ostin, niin nää oli mulle ihan pikkasen liian tiukat. Mä voisin pitää näitä näin auki, mutta siis ne tippuu, kun mä kävelen. Ja mä en suostu luopumaan näistä. Mä jotenkin ajattelen, että musta tulee kohta yhtä semmonen...
tai jotain. Kun mä kasvatan mun lihasta, niin musta tulee vaan isompi koko ajan. Mutta siis mä en suostu luopumaan näistä. Nämä olisi ollut yhdet housut, mitkä olisi voin antaa teille. Mä en suostu luopumaan näistä. Mä pidän nää edelleen. Nää on siis täydelliset lantiosta ja vyötäröstä. Mutta nämä on ihan hemmetin pitkät. Siis nämä olisi ihan täydelliset. Mutta mä en ole jaksanut tehdä asialle mitään. Mä en käytä näitä. Mutta ehkä nyt tämän videon inspiroimana mä voisin. Mut mä oon alkanut huomaa sen, että kaikissa näissä housuissa, mitä mä oon nyt kokeillut, nää vaikuttaa trumpettihousuilta. Tiukat tästä ja löysät tuolta alhaalta. Mulla alkaa mennä housut pieneksi. Mennään harmaisiin farkkuihin. Nää on tyyli mun Enon farkut. Ja näistä huomaa, että nää on niinku oikeesti miesten farkut, koska tämä pussittuu tästä näin erittäin pahasti. Joten yleensä mä käytän näin, ettei niitä näy. Mut mä leikkasin nää lahkeet. Nää edelleen vähän liian pitkät, mutta siis... Nää on ihana. Mulla on tähän vielä matchaava farkkutakki, joka on vaan niinku... Siis tää on niinku semmonen rento, mutta juhlallinen outfit sitten, kun mulla on se takki päällä. Se oli tosi magia. Mulla oli se yhdessä kirjajulkkareissa. Nää on erittäin jees. Näitä mä en oo käyttänyt ikuisuuksiin, mutta nyt kun nää on mun päällä, niin mun tekis mieli pitää näitä. Siis näissä on ollut vaan aina se ongelma, että nuo lahkeet on niin tiukat, niin sitten mä en oo jotenkaan fiilannut. Mä tykkään leveistä lahkeista. En oo näitä oikeastaan pitänyt, mutta nyt kyllä tekis mieli. Kiksinköhän mä tähän jonkun hyvän outfitin. Nää on tosi hyvin istuvat. Mä tykkään tästä mallista ihan super paljon. Tää on niinku, se vaan toimii. Ja tän pitäisi olla siis niinku näin. Mutta mulla jäi tää aukko, kun tää on just hyvin tässä näin. Niin auton peräkoukkuun ja se repesi koko homma. Mutta näistä mä oon tykännyt tosi paljon. Nää sopii tosi hyvin oikeastaan kaiken kanssa. Valkoiset farkut. Mä ostin nää silloin yhtä Instagram-kuvaa varten. Mutta nää on tosi mukavat farkut. Siis nää on niin ihanaa kangasta. Nääkin on trumpetti. Mut nää ei imartele mun yläkroppaa yhtään, koska mun kroppa on vähän sen mallinen, että mulle sopii enemmän matalavartiset housut kuin korkeavartiset. Koska mulla on vähän semmonen niinku neljäkroppa. Et mulla ei oo semmoista... Niin sitä ei oikein imartele. Mutta jos katsoo esimerkiksi täältä, ei. Niin kuin kaikki, joka ikiset mun housut. Että mä en tykkään tässä yläosasta ikinä. Niin sit mä vaan tykkään, miltä ne näyttää täältä. Mutta joo, leikkasin nää lahkeet, niin nyt nää on hyvän pituiset. Kun mä kuvasin silloin sitä IG-kuvaa, niin nää meni siis mun varpaista ulos tänne näin. Niin sit ne oli aivan järkyttävän pitkät. Mä olin tehty niinku malleille semmoset ohuet jalat, jotka on pitkät. Ja mulla ei ole kumpaakaan. Nää on ällät. Nämä ovat ällät. Mitä hemmet? Mä rakastan näitä housuja ihan super paljon, mutta nää näyttää välillä yöhousuilta. Kun mä päätän, että okei, tänään mä laitan noin mun liilat housut. Sitten kun mä laitan vaikka paidan tälleen näin, niin tää näyttää siltä, että mulla on niinku yöpuku päällä. Jostain kumman syystä mulla tulee aina väliin semmonen fiilis, sit mä päädyn ottaa nää pois. Siis kun nää on tosi kivat, istuu ihan super hyvin, tosi mukavat, isot, ei oo trumpetti, niin mä en tiedä, niinku mun pitäis tehdä jotenkin tosi fancy yläluukki, että tää ei niinku näyttäis pyjamalta. Tän takia mä en oikeastaan käyttänyt näitä. Basic bitch housut. Tästä puuttuu mun lempifarkut, koska ne on pesussa. Ne meni ihan mutaa eilen. Mutta tässä on nyt ongelma se, että nää lahkeet ei jotenkään imartele mua. Nää on tälleen leveet, mut sit on tuot alhaat tommoset, että ne tekee semmosen pussifiiliksen. Joten nää on tosi vaikea yhdistää mihinkään. Niin sitten mä oon vaan aina testannut ne jalkaa, sit mä oon silleen ja sit mä oon ottanut ne pois. Mä otan nää aina messiin. Jos mä lähden vaikka matkalle, jos tulee hätä, basic farkut auttaa. Nää on samaa mallia kuin noin mun pyjamahousut, mutta eri kuviolla. I love it! Nää on jotenkin tosi kivat. Nää menee harmaankaan niin hyvin. Nää istuu tosi mukavasti. Mä oon mukavimmat farkut. Vähän liian pitkät, niin mä oon käärännyt tuolta. Mut silti tosi harvoin tullut käytettyä, mä en tiedä miksi. Mä olin Powerparkissa nää jalassa ja joku tuli mun vastaan. Silloin nää samat housut. Mä katsoin sitä silleen... Tuli semmonen olo, että äkkiä pois tästä, mä haluan, että ihmiset näkee. Jälleen kerran samaa mallia kuin edelliset. Näissä on tämmönen pikku twisti näyttäähän perusfarkuilta. Ja nää on jotenkin niin semmoset simppelit, mutta erikoiset, niin mä tykkään näistä ihan super paljon. Näitä on tullut käytettyä aivan älyttömästi. Et ehkä nää ja sitten ne mun raidalliset trumpettihousut on semmoset, mitä mä käytän oikeesti niin kuin aina silleen vuorotelle. Ja nää on vielä vähän niin kuin löysät tästä ylhäältä, että se on ihan hyvä. On vähän istumisvaraa myöhään. Nää on vähän tiukat täältä ylhäältä. Tulee täältä läpi. Näissä on tämmöset kettingit. Ja sitten mun nimmari on täällä.
täällä taskussa on pääkallo, mut sitä ei oikein näy. Se on vaan tuolla sniikisti, vaan mä tiedän, että se on siellä. Ja nää on kans tämmöset vähän trumpettityyliset. Tätä siis on oikea sana, koska mä oon sanonut se joku 10 000 kertaa. Mä en tiedä, voitko kertoa mulle, mikä näissä on vikana, miksi mä en tykkään näistä. Mut mä tykkään näistä. Mä tykkään miltä näyttää henkarissa, mut en miltä mun päällä. Nykyään, ennen mä käytin näitä yli joka päivä. Mä en tiedä, mikä näissä on, jos ei nyt katso tätä etuosaa. Mä sain nää mun friendiltä synttärilahjaksi. Ja mä sain niinku takinkin tähän vielä, että tää on semmonen koko asu. Mutta näitä housuja on käytetty niin paljon, että näiden housujen väri ei matchaa enää siihen takkiin. Joten niitä ei voi käyttää yhdessä. Mua aina jotenkin tulee semmonen fiilis, kun mä laitan nää. Vaikka mä tykkään näistä henkarissa. I don't know. Mä olen aivan puhki. Okei, mut hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee ensi tiistaina. Halloween-video Mandivain kanssa, siitä tulee ihan bangeri. Te on pakko katsoa se. Mä oikeesti suutu, jos te ette katso sitä. Mutta me nähdään seuraavassa. Eikö mä sanoin se jo? Moi moi! Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go. Stuck inside his prison cell. Bye bye, now you gone.